Tässä nauhoitteessa kerrotaan, miten opettaja voi helposti tehdä itse verkkomateriaaleja ja nauhoitteita oppijoilleen. Ensimmäisessä vaiheessa tee käsikirjoitus. Kerää se aineisto, jota aiot tarkastella, hahmottele sitä rakennetta ja järjestystä. Ja ideoi niitä mediaelementtejä. Aiotko tehdä nauhoitteen, ottaa valokuvia, tehdä verkko-oppimisympäristön tai jonkun sivuston, wikin, minkä teet sen asian esittämiseen. Työstä tekstiluonnoksia ja käsikirjoita, esimerkiksi niitä videoita, joita aiot nauhoittaa. Tässä kohtaa kannattaa harjoitella sitä omaa nauhoitteen tekemistä ja kuunnella niitä omia nauhoitteita, jotta löytää sen ajatuksen, että pitääkö ne nauhoitteet käsikirjoittaa etukäteen vai onko vapaamuotoisempi luokassa tapahtuva ilmaisu parempi itselle. Verkkomateriaali kannattaa jakaa moduuleihin, jotta se toimii myöskin itsenäisinä osina. Ja tämä koskee siis sekä niin kuin nauhoitteita, mutta myöskin kaikkea muuta mahdollista sisällön tuotantoa. Tässä on nyt esimerkki siitä, josko tekisi nauhoitteen vaikkapa Googlen palvelujen hyödyntämisestä. Onko se yksi nauhoite, jossa on kerrottu sivustot, Drive, sähköposti ja niin poispäin. Silloin nauhoitteesta varmasti tulisi aika pitkä. Vai onko se sama asia paloiteltu 4-5, niin tarpeen mukaan useampaan pieneen nauhoitepätkään, joita voi yksin liittää sitten useaan paikkaan tarpeen mukaan. Tai toinen esimerkki oppimateriaalin tekemisestä. Voi tehdä jotakin tiettyä asiaa koskevan sivuston, vaikkapa Googleen tai kuten tässä on tehty Wikispaces ympäristöön tai mihin tahansa, mitä esimerkiksi oppilaitos käyttää tai mitä itse on tottunut käyttämään. Ja kirjoittaa tuo tänne erilaisia asioita tähän aihepiiriin liittyen, ja kun tulee tarve muuttaa jotakin sivua tai asiaa, lisätä lisätietoja, tuoda uutta materiaalia, niin se muutetaan yhteen paikkaan, ja kun tänne on linkitetty oppimisalustalta linkki, niin se tietysti muuttuu sitten joka paikkaan, kaikkiin oppimisympäristöihin yhdellä kertaa. Eli tarvii vaan pitää huolta niin kuin yhdestä paikasta ja yhdestä materiaalista. Tämä on minusta opettajalle aika hyvä paikka varastoida ja prosessoida sitä tietoa. Ja oppimisalustoillekaan ei välttämättä kannata asiasta riippuen niin linkittää ehkä koko tällaista kokonaisuutta, kuten tässä on esimerkiksi nyt tämä mobiilipedagogiikka, vaan voi linkittää vaikka yhteen sivuun. Jos nyt olisi kysymys vaikka mobiilipongauksen suunnittelusta, niin voi linkittää tälle sivulle suoraan sitten oppimisympäristöltä opiskelijat. Verkkomateriaaleissa luetaan ja kuunnellaan aina alku, mutta kenties sitä materiaalia ei loppuun asti kuunnella tai lueta. Tämän vuoksi niin muista tehdä informatiivinen ja kiinnostava otsikko ja väliotsikoita mahdollisesti ja jonkunnäköinen johdanto siihen asiaan. Ilmaise ja kerro aina tärkein asia multimediassa ensin. Ja prosessoi tietoa. Näytän esimerkin kautta sen. Tee selkeitä kokonaisuuksia. Tässä on esimerkiksi Facebookia käsitelty Google-sivuston tehdyssä oppimisympäristössä, kerrottu vapaamuotoisesti lyhyesti mikä se on ja laitettu linkki sinne Facebook-sivulle. Ja tehty vielä tällainen lista, jolla pikaisesti pääsee alkuun Facebookin kirjautumisesta
Sama asia on tietysti tuossa nauhoitteessakin. Säästeliäästi siis linkkejä aina selittäen, mihin ne liittyvät. Kun haluaa tehdä nauhoitteita, voi ideoida, minkälaisia nauhoitteita oppimateriaaliksi voisi tehdä. Asiantuntijoiden haastattelut on helppo ja hyvä tapa syventää asiaa. Ne voivat olla lyhyitäkin. Työtehtävien, muun toiminnan kuvaaminen opettaa hienosti kädentaitoja vaikkapa. Ja tietokonesovelluksen opastaminen omalla ruudulla käy hyvin helppo tehdä nauhoitteita. Voi tehdä diaesityksen, jonka avulla kertoo asiasta niin kuin juuri tässä nyt tapahtuu. Palautetta kannattaa harjoitella antamaan myös näin puheen välityksellä. Se tuo henkilökohtaisen kosketuksen opiskelijalle ja vaihtelua opettajallekin siihen palautteen antamiseen. Tehtävien ohjeistukset voi nauhoittaa. Lyhyitäkin nauhoitteita kannattaa tehdä. Kun oppii tällaisen nauhoitteen tekemisen tekniikan, niin monta kertaa sen nauhoitteen tekeminen käy paljon nopeammin kuin sen asian kirjoittaminen. Opettajalle on jo käytössä ilmaisiakin välineitä nauhoitteiden tekemiseen. Tällaisia ovat esimerkiksi verkkoneuvotteluvälineet, joissa on nauhoitusmahdollisuus. Tässä nyt on mainittu Webex ja Adobe Connect. Niissä voi nauhoittaa luentoja tai ihan tällaisia ruutukaappauksia, dioja, kuvia, mikä on tarpeellista. Tuo Camtasia on maksullinen ohjelma, jolla voi nauhoittaa kuvaruudulta. Screencast on tällainen ilmainen ohjelma, jolla tämäkin nauhoite on tehty ja se toimii ihan verkkoselaimen kautta, ei tarvitse asentaa mitään ohjelmaa omalle tietokoneelle. Tänne Screencastiin ei myöskään tarvitse kirjautua sisälle, jos ei halua. Tallenteet voi laittaa omalle tietokoneelle tai vaikka julkaista YouTubeen saman tien. Tämä Flashback Express on myöskin ilmainen verkossa saatava. Siinä joutuu asentamaan pienen ohjelman omalle koneelle, jotta sen saa toimimaan. Näiden lisäksi mobiililaitteet, tabletit ja älypuhelimet toimivat hyvin nauhoitteiden tekemisessä, esimerkiksi juuri niissä haastattelutilanteissa tai työtehtävien kuvaamisessa. Laatu ei nyt tietysti ole studiotasoa, mutta riittävää tämän päivän koulutukseen mielestäni, koska materiaali on usein hyvin lyhytikäistä. Ja helpoksi näiden mobiililaitteiden kanssa nauhoittamisen tekee se, että niistä voi sen nauhoitteen siirtää suoraan johonkin pilvepalveluun, esimerkiksi Dropboxiin, Evernoteen, SkyDriveen, ja sitten sieltä poimia oppimisympäristöön sitten nämä nauhoitteet. Kannattaa pohtia myös, mihin sitä materiaalia varastoi, oli se sitten kuvaa tai tekstiä tai ääntä. Usein oppilaitoksen omat oppimisympäristöt, kuten Moodle ja Optima ja tämän tyyliset, täyttyvät samasta materiaalista, joka on sinne tallennettu useaan kertaan. Kannattaa suosia mieluummin linkitystä muualta, joko näihin oppimisympäristöihin tai mihin tahansa, vaikka avoimiin oppimisympäristöihin. Ja linkityksiä voi laittaa oppilaitoksen omalle levyasemalle, mikäli se on julkinen, ja sinne linkin kautta opiskelijat pääsevät tiettyä materiaalia katsomaan ja lukemaan. Sitä voi laittaa YouTubeen. YouTube on hyvin käyttökelpoinen siinä mielessä, että se on tarkoitettu juuri videoiden säilömiseen, ja kun sinne tallentaa nauhoitteen, niin voi olla varma siitä, että lataajan koneella se näkyy nopeasti.
SlideShare on yksi hyvä paikka tallentaa kirjallista materiaalejakin, esimerkiksi juuri dioja. Tietysti myöskin muitakin asiakirjoja, PDF-dokumentteja sinne voi tallentaa ja jakaa sitä linkkiä sitten eteenpäin. Erilaiset wikipalvelut, Googlen palvelut, kaikki muut pilvipalvelut, joihin voi materiaalia tallentaa, niin kannattaa niitä hyödyntää. Huomaan näissä pilvipalveluissa kuitenkin tekijäoikeus- ja tietoturva-asiat. Lue siis käyttöehdot. Ja paitsi opettaja voi näitä materiaaleja sinne näihin mainittuihin paikkoihin tallentaa, niin kannattaa myöskin näitä opiskelijoita opastaa siihen, että mihinkä he voivat sitä tuottamaansa oppimateriaalia tallentaa. Tässä diasarjassa on otteita teoksesta Verkko-opettaja ja verkko-ohjauksen käsikirja. Lopuksi tässä on lista nauhoitteista, joita voitte esimerkinomaisesti kuunnella. Tarkoitus ei ole sinänsä sisältöön puuttua, vaan siihen, että millä välineillä ne on tehty ja mihin ne on tallennettu, miltä tämä pituus vaikuttaa mielestänne. Ensimmäinen nauhoite on Mobiilioppimisen polulla -niminen nauhoite, joka on tehty iPadilla ja sen sovelluksilla, kuten Puppet Pals, iMovie, Paper 53, Photogen, eli tämmöisiä mobiilisovelluksia. Ja se video on koottu ja tallennettu sitten YouTubeen. Kesto reilu 2 minuuttia. Toinen video on tällainen tervetuloa kurssille video, joka on tehty tällä Screencastilla, jota nytkin käytän, ja se on tallennettu YouTubeen. Kesto on 6,5 minuuttia. Ja kolmantena on arviointia ja dokumentointia digitaalisesti. Siinä on vähän valotettu näyttötutkintojärjestelmän henkilökohtaistamisen ja arvioinnin dokumentointia. Kesto 13 minuuttia 15 sekuntia. Se on nauhoitettu semmoisella verkkoneuvotteluvälineellä kuin Webex ja tallennettu tuonne oppilaitoksen julkiselle levyasemalle. Ja viimeisenä on Tarmo Toikkasen luento tietoturvasta ja tekijänoikeudesta. Kesto tunti. Ja se on tallennettu tuonne SlideShareen. Kuuntele nämä nauhoitteet ja arvioi niiden pituuden, sopivuutta ja ehkä muutenkin sitä visuaalisuutta siinä nauhoitteessa. Ja siitä, että saatko näiden nauhoitteiden perusteella annetusta aiheesta hyvän käsityksen. Nämä nauhoitelinkit on viety sinne oppimisympäristöönne myös.